Mut moi. Tänään mä kerron vähän niin siitä, että koska mä niin vaihdoin nimen YouTubessa, niin joo, pitäis tällä. Niin jottei niin tästä tulisi mitä sandaalia, niin mä kerron vähän. Miksi? Ei siksi, että se onuks Wizard oli aluksi DRP, vaan sen takia, että itse halusin. Mä oon muutakin, niin nytten ketun kuullut tässä pelissä. Joo, mutta niin, tässä on tähän gameplay, mutta minkä nimen vaihdan? No, DR-koodista vaihdan AA-pattereiksi. Miten niin se mukava on parempi? No mä voin tykkää siitä. Mä tosta löytyy pistoli. Joo. Mutta tosiis tästä voisi tulla sarja, tästä pelistä. Ai jaha, se oli semmonen räjähtävä juttu. Vitsi. Joo. Joo, mitä minä. Miksi minä laitan niin tuohon paussella, niin en mä tarvii. Mä skippasin, koska mä joudun katsomaan mainoksen, että saisit täydet helot. Ui! Voihan. Jättäkää mut rauhaan. Joo. Joo, mutta mä sitten siitä nimen muunnokset. No nyt on pakko laittaa pausilla. Joo, vähän että ne paljonkaan tosta noista skillseistä, mutta tosta heltistä päätellen, niin ei enää, niin oli sanomassa, niin mun heltistä päätellä, että joudun niin pikkusen taisteluun. Hetkonen, se on siellä. Gotta go fast.
Voi joo, tuon taas kutsumaan mainoksen. Voi joo. Niin joo. Ulkonnostaa vähän sen. Get tracked meitä. Joo, elikkä tässä loppui. Jep. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, niin moi moi.